Terve! Nyt katsotaan kahta todella kovan luokan Mira kiinnityslastia. Tässä meillä on Mira 3130 Superfix ja tässä toisella puolella Mira ZFix Excellent. Kummatkin perustuu valkosementtiin, joten on hyvä asentajan iholle turvallisempia kuin aikaisemmat perinteiset harmaapohjaiset sementtilaastit. Kumpikin on S2-luokiteltuja, joten käyvät tuoreellekin betonille ja isokokoisille laatoille ottaa alustan muodonmuutoksia oikein mukavasti vastaan. Luokitus tässä Mira Superfixissä on C2TES2 ja tässä se on C1TES2. Kumpikin laasti käy siis sekä seinä- että lattia. Ja kumpikin näistä laasteista on toki pölyämättömiä tai lähes pölyämättömiä, mikä tietysti asentajien työskentelymukavuutta hyvinkin paljon lisää. Se mikä tässä ZFixissä sitten on erilaista kuin muissa Miran laasteissa on se, että tämä on hyvinkin kevyt laasti, riittosalaasti, helppo työstää, kermavaahtomainen. Riittoisuus, niin sitä voidaan vertailla sillä tavalla, että 10 kiloa ZFixiä vastaa 15 kiloa muita Mira-laasteja. Sen takia suurin osa Mira-laasteista on 15 kilon säkeissä, niin kuin tämä Superfixi, ja ZFix löytyy 10 kilon. Lisätietoa kummastakin tuotteesta löytyy tuotekorpeista.